طرف لایاوری این طرفش نمی‌فهم کجاست نوبا سیرالله شاید باشه خیلی قشنگه How are you? No. Encara telefonnya muja. Se on soitettu polvella. Ei se kukaan muusikko vetänyt. Se ihan nappia painamalla niin menee päälle. Mä se rese pajuvaskola. Esihenkilön tehtävä aina muistuttaa sitä kiinteistöä ihmistä, että nyt pitää painaa nappi. Ja joka kerta, jos ei sitä nappia muistuta painaa oikeana päivänä, Keski-Suomessa missä Harju-ilta soittaa? Puolikuokalla. Ihan varma. Sitten joulun aikaan soi hiljaa joulukellot kajahtaa tuolta toisesta. Ja se tulee aina 6:00 joulun avauksesta loppiaista. Ja mä muistan, kun mä aikoinaan muutin, mä olisin täällä opiskellut myös ja muutin tänne. Ja ensimmäistä kertaa kuulin sen hiljaa, mitä mä olin tuolla keskustassa kävelemässä ja oli tosi semmoinen satohentoisesti lunta ja tosi joulunen. Sitä alkoi kuulua se musiikki ja mä mietin hetken, että onko mä tulossa hulluksi, koska mä en tiennyt, että täältä kuuluu semmoinen. Mä luulin, että alkoiko sitä kuuluu mun päässä. Sitten selvisi, että se ihan oikeesti, joo. Onko toi sitten siinä halpaa vastapäätä niin sitä yliopistoaluetta vai? Toi valkoinen, joo. Joo, siinä on Ylistön mäen kampusalue, siellä on. Ariel, how are you? Yalom. Zuturi. Khubi. Halet khubi. Ha? مزه میدی آقاز بخوری؟ پاییز شده خانمون دو طبقه اول گوشه بیرق فنلاند او خودو خوشگل بابا Syaku kita یک دندون دو دندون سه دندون چهار دندون پنج دندون دندوناش دندون پسر 2025 من 2025 آره آره ده آره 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 چیزی خوشگلم ده
جای خوشگلم داره. چی پیسره چی پیسره چی پیسره گل پیسره بین همه بچه ها تکه چی پیسره گل پیسره آریل آریل خوشگل خزان شده نه برگا ریخته خوشگل شده بیرون نه خوشگل شده نه بچم برگا ریخت نه بچم خوشگل آریل خوشگل باش تو یکم آواز بدیم Sitten mä vein sinne. No, ci gioiano deve c'è. Arille خوشگل بابایی Manzarese poi vascola. Henkilön tehtävä aina muistuttaa sitä kiinteistöihmistä, että nyt pitää painaa nappi. Ja joka kerta, jos ei sitä nappia muisteta painaa oikeana päivänä, keskisormella missä Harju-ilta soittaa. Puolikuokalla. Ihan varma. Sitten joulun aikaan soi hiljaa joulukellot kajahtaa tuolta tornista. Ja se tulee aina 6 joulun avauksesta loppiaiseen. Ja mä muistan, kun mä aikoinaan muutin, mä olisin täällä opiskellut myös ja muutin tänne. Ja ensimmäistä kertaa kuulin sen hiljaa, mä olin tuolla keskustassa kävelemässä ja oli tosi semmoinen satohentoisesti lunta ja tosi joulunen. Alkoi kuulua se musiikki ja mä mietin hetken, että onko mä tulossa hulluksi, koska mä en tiennyt, että täältä kuuluu semmoinen. Mä luulin, että alkoiko tää kuuluu mun päässä. Sitten selvisi, että se ihan oikeesti. Joo. Onko toi sitten siinä halpaa vastapäätä niin sitä yliopistoaluetta vai? Toi valkoinen, joo. Joo, siinä on Ylistön mäen kampusalue, siellä on. Toi on vuokralainen sieltä, mikä menee But that's like the prettiest side. But yeah, my apartment is more important. No, that very nice. Yeah,